nyt tää toimii. Morjes, morjes. Hei, nyt on vähän semmonen tilanne. Me lähdetään moikkaamaan Patrikin kanssa Juhaa. Jutellaan tässä niin sanotussa Skypessä tällä hetkellä Patrikin kanssa. Ja ollaan päätetty, että me lähdetään moikkaamaan Juhaa. Mitä helvettiä Patu tekee tuolla? No niin. Eli Juha, me olemme tulossa. Legendi traffic. Tää on puoliksi tyhjä. Ei edes auki. Aikoja. Onkohan se Patrik? Etuovella vai takavella? Kohta nähdään. Ei oo takavella. Mennään siis etuovelle. Se näpärää puhelinta. Kuinka tää ovi auki? Noin auki ovi. Mitä? Voi jumalauta. Se on kallia. No sä vaan vittu bisseen saadaan tänne.